Yes, yes, yes. Se olisi aika taas vähän hellet luussia ja tällä kertaa pelattiin Hurtgen Forest-nimisessä mapissa ja tämä oli mielenkiintoinen matsi siinä mielessä, että se oli enemmänkin ampumaharjoitus meidän tiimille. Nyt kun oli ilmaisviikonloppu, niin sen takia servulla oli vähän enemmän uusia pelaajia, joiden taso oli alempana. Ja tämän takia meidän puolella osa squadeista jätti valtaamatta alueita, että saadaan matsista vähän pidempi. Ja se oli ihan mukava päätös siinä mielessä, että ainakin minä itse pääsin käyttää tätä matsia ampumaharjoituksena. Ja tämä just antoi mulle lisää kokemusta ja otetta tähän peliin. Ja mä alan pikkuhiljaa saamaan otteen tästä pelistä. Mut joo, ensi kerralla näytän teille pienen gameplayn yhdestä tärkeimmistä rooleista tässä pelissä, mutta tällä kertaa nauttikaa tämän pelin grafiikoista ja tunnelmasta, sitä tää matsi ainakin oli täynnä. Ei mulla muuta, nähdään seuraavalla kerralla. Ah, niin siellä. Mitä vittu mä oon kuskina? Sä oot kuski nyt. No ei nyt jumala. Se oli sneaky boy. No mä voin ajaa, hyppää ulos. En mä saatana tiedä. No vittu! Pitäis ajaa jo! Noni, liikettä perkelee! Noni! Se auto on kun tän jätkän vittu! Mä kuule livahin takapenkille, painoin tööttiä ja hyppäsin takapenkille. Siinä peditään meidän 2 minuuttia ja käppitakti. Ja mitä mä just tossa 5 minuuttia sitten sanoin? Spread out guys, spread out! Oh, ei, kun meillä onkin täys suomiskuadi, niin voidaan vetää ihan suomeksi. No, ei pääse tosta. Joo, oli liian jyrkkä mäkin. Ei pääse, ei se mennyt tosta. Tarviiko työntö? Oho, tankki, 140. Savuja! 140. Jos pystytte pingaan, niin onks se ammutti se tankki. Veto sen tankki. Vai sen tankki. Onks se vielä hengissä? Jep, panterimaissa. Okei, okay, hyvä. Juupa jos. Hyvinhän se meni. Paska! Hei, toi savua. No, ei paska. No vittu. Yhtä valkosta. Näikä. Tulitusta tulee tähän. Bob. Onks se ajoneuvo? Kaikki väri. On tuolla jo. Onks toi meidän oma? Onks meillä tankkeja? Saadaan kuvuus OP jo. Joo. Ihan just. Mut mä oon tässä pointin vielä, niin mä vähän haluun laittaa vielä uut OP. Sinne sä voit laittaa jo. Niin mä haluun laittaa pointin. On toi. Sanoin. Mennettiin pojan. Onks toi tankki tuo pingis? Se on joku kevyt vaunu nyt jossain, niin jos viititte pingaa sen meidän. Tuolla on joku. Näkyykö? Suoraan edes. No se kimpas hevon helvettiin se. Mä pingaan se tankki. Tuolla on rekon vaunu. Tuolla on jalkaväkeä. Tapa on suplaisia sisällä tuohon strongpointin reunoille. Täällä ladossa missä meikäläinen on, niin täällä on jalkaväkeä suht perkeleesti. Mä pystyn tekemään OP:t, kun on 3 kaveri. Vittu vielä lähti OP pois, on vieläkin vihollisia. Saadaanko me OP? En mä just laitoin, mut se just räjähti. Ei saa OP:t, 120 sekkaa pois. Kaa rintala, se on pitää siinä. No kun mun mielestä tähän se oli kerran jos kuolis. Ja mitä on käynyt? Siksi mä Tiino hyväksyinkin, kun mä olin töhödyksenkin hyväksynyt jo missään, että kaikki on tiimissä. Mä lauta sua täällä koko ajan. Tullut ryhmä täyteen ja toinen on kerinyt ennen. No voi. Mä
ei tässä sattuu, kun on tämmönen lukittu linokoko. Meikäläisen pingissä konekivääri. Ampuu meitä flankissa. Tulee ainakin tehty tuolla eka kärjessä, niin ei sinne mene. Mä oon vihollisen ohjelmassa. Siit just nousi taas joku yks. Jossa on ajoneuvo. Tiikeri. Jyletsi, vihollisen OP pingillä. Mene. Hyvä. Ei ollu. Se tota, sai sen kaverin sun edes. No, mä en nyt mitään pölähdy. OP up. OP is hot. Oliko se laitteen? Ai saatan. Missä? Laitettiin nää. No, pingissä. Ja mä näkyy se tienä. Sen ladon takana. Siellä. Voi pelaa mediikkiä. En sitten saatana ensi kerran. Älä kiitä. Pidä tunkkis vittu sitten seuraava kerran. Niin, pidä tunkkis seuraava kerran. Ei tarvitse kiittää. Minä kyllä patakeen, että on tästä tätä sinkoa. Ah, se on tossa! Ui sen perse! Uuuu! Perse! Hinkuneella kaikilla on nostaa tuo pää sen jälkeen, kun nää nostaa. Sitten niille piikkiä menee se. Silleen aika hätäisesti kuin sikkliinikillä. Taisin saada sen laitteenkin hoidettu. Hyvä. Tää pitää ottaa vähän pakki. Jalko väkeä täällä mun pingissä, sinne flänkkää meitä pohjoisesta päin. Konekivääri! Siellä on Garrison ja kuuma D8. Joo, siellä on enemmänkin sakkia tuon mun pingissä. Tuleeko siellä toinen? Vasuukaa vaan vittu, kyllä se sinne. Ruin sikkärikin on nyt lähtenyt. Tapoin sen AT. Pusken eteenpäin. Siellä se sama skouttiryhmä varmaan. No, Mr. Recon Tank. Täällä on siis Panteri tää mun tupingilla. Joo, me koitetaan ettei sitä puumaikaa taas meidän linjojen takana. Hyvä. OP-la ei kohti enää edellään oo. Meikäläisen ruumiilla on kans jätkään. Okei, mä oon ihan ne tulee tohon meidän linjaan tuolta päädystä päin. Se, ne pääsee flankkaan meidän koko linjaan, jos me ei oteta tuolla pohjoista puolta. Mun ruumiilla on vihollisia. Joo, mä oon tässä ihan vieressä nyt. On eteläisessä linjassa on kyllä tarpeeksi porukkaa, että meillä on helvetillinen käppi tässä välissä. Tapoin yhden siitä sun ruumiilta. Ai, mä tuun nostaa, jos selviää elossa sinne asti. Kannattaa olla varovainen, niin niitä voi olla, että se on. Savua heitä ainakin. Heitä nahtia vaan sinne mun ylittä, jos pystyt. Ai, sulla on. Joo. Entä. Noin! Kaverit varmaan ihmetteli, kun menikin tuli ja juoksi vaan ohi. Please God help me! Thanks! Insinööri sai räjäytettyä ton rekon takia. No, we take down. Ai, enemy outposti oli just tossa metrin päässä.
insinööriä. Mä tein ilman osin. Kuolin siihen saakeli. En tiennyt, että teillä oli ne hyvyys. Joku oli vaan puff ja se enemy outcasta. Rimuuttaa mitä vittua siinä lukee. Meikäläisen pingille lisää jalkaväkeä ja puskee tähän tänne päin. No, tulkaa pojat pitää tästä tätä. Meillä on ekki enemy outpost boosted. Räyhä kun kuolet, niin kuola menee mun pingillä. Carryl OP:l, missä mä autan alussa vihollisen tankki. Okei, okay, joo. Ei, squadi me tarvitaan oikeesti jeesiä täällä päädyssä. No niin, me plankettiin selkeä. Mä annoin käskyn varmaan 5 minuuttia, se tuli tähän pois. Mä tuun nostaa. Joo, mutta kun me ei... Oli yksinäinen Jannu, joka siinä takana oli. Mä jatkan tää soljentis kiusaamista. Joo, mä lähden sinne tankin luo. Joo, kai mäkin painan sen kiittiin ja sitten pois. Ui, pit! Se on sillä samalla alueella. Lähti länneen suuntaan. Se on niinku sun takana. Mä otan se. Okei, okay, joo, hyvä. Uusi OP pystys, pääsee suoraan se tankin peräseen se. Tuossa on tankki. Niillä on tässä OP tässä vieressä, koska pitäis spawnata se tähän. Tämä on varmasti. Niillä ei taida olla backup carry ollenkaan. Tossa on vihollisia. Rauhamies, tässä on se vaunu. Takana. Takana. Rauhamies. Siellä. Tuossa jossain. Kuinkahan lähelle uskaltaa mennä? Tästä päästään pois suoraan perseksi. Oo. Oh. Persetti. Perses. Mm. Nom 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 nom. Ui! Sinne laukes. Toinen. Kuka minne? Minä voisin hankkia. Tos on juu. Ui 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 ui. Se oli siinä. Se oli siinä. Tohon jäi yksi tohon pingille. Tällä puskee enemmänkin saa. Toi on varmaan tyhjä rekka vai onko? Tohon jäi. Ei oo, sä vaan saat pisteet silti. Nää hyökkäävät joukko puskee nyt täältä päin. Ai! En tiedä mistä. Ei saatana. Mut ampuu mua koko ajan lisää. Yrittää. Panteri on edelleen tuo pingissä. Nice. Sitä ei kiinnosta. Mä käyn hoitaa se. Siis vastustajalla on nyt 13 levelinen komentaja. Nice. Ai, hän vetää yllättävän hyvin. Pudotta meidän supplaisi putos tohon. Ai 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 mikä väi oli. Vittu, se veti nappi pohjassa. No niin. Sitten kaks tahdin suunta. Tänne käppäät. Halutaanko me nyt tänne salienttiin oikeesti? Käsi? Ei, ei haluta. Ei me pärjätä. Mun ruumilla 3 äijä. 4. Mä vetäydyin takasin jo tonne. Tonne. Mikä? No mä hoidan ton tankin pois. Tuu ei mitään. Sitä mukaan vaan kun kuolette nyt, jos pavnit takasin Siegfriedille ja aletaan pistää, että tuota puolustus pystyy. Onneksi tuo tankki on aika heikos hapessa jo. Näyttää tulevan itään jo. Se ei tykännyt musta.
se on vielä siellä. Nyt mä oon täällä, missä on rintalla. Onks toi... Ei toi ei oo meidän oma. Ei on se oma. Joo, se on oma. Ei oma Elite Squad. Toi tankkiskuadi on muuten sit tän pelin palas tankkikuadi. Tiina kuoli tänne rauha. Tiina kuoli. Tiina, mistä lähtee? Tiina on pohjoisesta. Northeasti. Selvä. Siellä on vihollisen MG. Jep. Rauhaa, kun nostaa. Joo. Joo. Tiimissä mukana täällä Discordissa. Dodi. Sitten sipuun. Onks ne MG kuollu jo? Ei varma. Ei jos siellä on molemmat vielä. Oliks tuo Ranantti? Oli. Näenpä. Onneks meni ohi. Ah. Ui vittu! Sieltä tulee kyllä hyvin naakkeja. Mitä vittu tuo tankki tekee? Ne on vähän näköjään. Ei stuck ne on. Ne päätettiin tulla puolustotiin. Kiitos, kiitos siitä, kiitos siitä. Ja helvetti fysiikat ja näin. Koi, unohdin jyretin puuttyyn ja tein semmosen dropin, millä saat saada. Ai vittu, siihen tuli vihollinen just siihen bunkkeriin. Aika ilkeä dropin laitun menee muuten. Sori. Nice! Takas! Kovars! Nyt vasta huomasin, että mulla on mikki mukava. Ups! Pistä keikkaa. Aateltiinkin jo, että tossa on jumalauta hiljainen tänään. Puolitoista tuntia tuli pelattu F2:ssa Aasalla Servulla 3:lla pingillä, niin nyt saa tarpeeksi. Joo, mä en kerran nyt tule tänään mukaan sote. No biggie. Niillä on outposti siellä, koska Jannu vaan ilmestyi tyhjästä. Step. Mä melkein siin infantrypajaskin. Ui vittu. Järjestä MG Mark, please. Mitä vittua tää yks tekee? They have no down, they are now at 3-20. Oi, mitä vittua, kuolin kimmokkeeseen, joka tuli tosta. Ai, tuli face. Enemy infantry marker for you, tank. Enemy at the bunker, enemy at the bunker. Voi olla muuten satsellikaverisi tankin vierelpia. Tossa on viho. Anna keskellä. Noita forward-kärryjä keskipisteen niin mun etupuolella. Eikö oli vihaisia? Joo, ne ei kauheasti tykännyt.
Joo, eikä ollut mitään vaikutusta. Mäkin sanoin siinä yhdessä vaiheessa, että niinku kuuluu sääntöihin. Tälle 70... Bla bla bla, tiedätte kyllä. Jos et blokkaisi rintalla. Oi vit! Onko meillä KK-miestä? Joo, kenellä? Meidän ryhmällä. Mikä teidän ryhmä on? Able. En mä tiedä, koitteilla on. En mäkään. Pitäisikö meidän ottaa vähän niin kuin enemmän pelin sisäinen puhe eikä Discordi? Joo, kun mä oon täällä niin Saksan puolella, mä vähän tälleen, että aa, selvä. Jaahas. Petturi. Ilman kun sulla oli merkki mutella. Kuule, jonkun pitää niinku vähän balansoida tätä meidän hirveetä snäkkäystä. Me ollaan balansoitu sitä sillä, että me ei pusketa loppuun. Me ollaan vaan koettu pitää tätä intensiivisenä tätä taistelua koko ajan, että porukka saisi hyvän maun tähän peliin. Nytkin mä oon keskipisteellä korjaan tankkia ja rakentelen vaan paskaa kaikessa rauhassa. Mä en just pääse rintamalle vielä, kun pitää tähän noudat. Tankkias varmata. Meitsi jostain käyttäen kaikki lankansa, että jos on enkineeri halukkaita, niin... Pidetään me tää mun infantry markki puhtaan, niitä juoksee koko ajan, sieltä on hyvin tappuja. Sano, että... Tuolla on pingistyyppejä. Meikäläisen pingi tampaa jostain. Tämä on lauta! Juhuu! Ja kuinka turva... Sen takia me ollaan puolustamassa. Perästä tuli luoti. Tuolta lännestä. Nortis tulee kans aika hyvin kuulaa suoraan. Joo, pakko se heiliin saa. Tää syvälle tonne oju. Täältä kuuluu laukauksia kauempaa.
pitkällä pitkällä flankissa. Suoraan Markil 5 vihollista. Helkkari on täällä. Siinä sun vieressä juoksee. Kire. No perhana, olipa kova jätkä. Kuoli. Takia me ei hyökätä. Luissohan tän. Skallioni varo ja lampu. Nääks nää liittyy? Mist nää tulee kuulaa? Siis heti kun panostaa pään, niin tulee kuulla päin. Yhtään en näe, mistä tulee. Sama. Ota vähän, sieltä siitä. Voit mennä ohi. Tossa auton takana. Tuhontuneen auton takana. Hei, medikki, älä kuolla. Ainoa tiimi nää puolustamassa, nyt täytyy vähän koittaa tehdä jo pelkästään. Ai sinne nyt. Hyvä. En täällä ole ketään enää, saatana. Meidän OP on kuuma, palataan siihen. Helvetistä ne sinne meni. Täällä on jossain, täällä on jossain OP, koska täällä juoksee sakkia nyt. Ei, OP lähti. Kuolin. Tai siis on maas. Uusi OP maas. Kuluu kuorma-auton ääni täällä. Jep. Mä oon valmiina. Hoitaa se, jos se tulee näkyviä. Tai sitten jostain tulee lännestä varmaan sniperin luotia, kun välillä napsahtaa. Jos tulee suppressi-efekti instana kova, niin se on sniperi. Okei, sit se oli joku pieni. Aivan, niin en missään mitään nyt. Niin missä se kuorma on tullut? Teilasin yhden tänne. Se on... Nyt suoraan mun pingissä. Edelleen paikallaan. Thanks. Joo, mä oon niitä flankissa täällä alamäessä. Mä en näe nyt teidän edessä ketään. Mä juoksen täältä hirveen vauhti. Ihan niinku tää bunkkeri niin näyttää sun vihollisiin. Tänne putos yks. Täältä päin pusketaan. Siegfried lähtee. Auto tuhot. Nice, nice. Lihku jässää siihen. Tiina, mennään Siegfriedil kattoo. Tai oikeastaan ei mennäkään, toi yksi squadi liikkuu sisällä, ei tarvi mennä. Meidän OP on kuuma. Hei, kun ne kuoli kaikki sinne. Juu, mennään sinne, Dixleedillä.
Hyvin kummallista tää niitten liikehdintä. Kaksi jätkää näkyy siellä, sitten ketään ei oo enää missään pitkään aikaa. Se voi joku rekordiskuori, kun koittaa jotain, mut vähän outo. Edessä kävely. Onko enempi? Ihan mut oikealla. Ai saatana, otti mukki. Pihut heitti siis, saapui niinku, tänne pointille. Kun ne vaan ilmestyy ympärille jos. Joo toi mä kuulin ton koko ajan ja sitten siellä, mihinkä mä pingasin, niin siellä mateli yks maassa, minkä mä sain tapettu. Tuolta tulee sieltä, missä me aikaisemmin oltiin. Ei näy tällä puolella mitään. Ajattelin ottaa position tohon, niin mä pystyn pingailemaan niitä jätkiä tältä puolen teille. Joo. Puhelin sekunti. Sinkojätkä kuoli. Se oli tossa. Hei, tossa ryömii fuck, sorry. Vitsi kun ne ei liiku, niin niitä on tosi vaikea. Niitä on tosi vaikea nähdä näin kaukaa. Raudalla vaan kyllä se siitä. Tuolla juoksee yksi. Tuolla menee yksi. Tuolla. Juu, siihen pieni töppärän päällä vaan. Siellä menee sakkia. Kahdelle kädelle ihan. Morjes. Niitä on siellä. Niillä on joku juttu siellä kyllä. Niitä tulee niin vitusti. Ei, ei varmaan edes kuule mun laukauksia. Ton kiven takana on yksi tai kaksi ainakin. Auto tai joku tuolta. Mulla ei oo panoksia, bazooka.
kun messiin mennään hakemaan toi pois toi niitten OP täältä. Tää ladalla paukkuu niin perkele. Ai saatana, mua ammuttiin jo jostain. Hyppää nyt vitu horo! Mä oon tollanen nilkkohimästely on hiekkapussi edessä, niin pääs siitä yli. Mä oon nää erikoisjoukot vähän huonossa kunnossa. Tuolla oli yksi. Kattokaa, onks sieltä lisää. Yes. Mä kiristän pantaa koko ajan niitä ympäriltä. Sulla on porukkaa tuolla. Okei. Jos huutelet toinen tollasen ja tossa oli jotain, niin heitä pingi vaan suoraan. Joo, siis mä en tiedä. Mä ammuttan, jos mä oon sanoin, että ei. Joo, se on melkein se parempi vaihtoehto. Onko sitä noin niin... Sain osuman josta. Tässä on vieläkin vihollisia jossain ihan vieressä, hei. Tässä mäellä, kyttää joku. Jos joku haluaa engineeriä ottaa, niin strong pointtia saa käydä Rainforsa tällä piikkilän mulla. Vittu, nyt tulee kuulaa sopa. Halo, vihu vissi! Lännessä on siellä toisen mäen, missä hei. Te olitte aikaisemmin. Heitä nade toisen puolelle, mennä. Tuolta päin tulee tulta. Varakapteeni nade siinä, varakapteeni. Joo, tossa tulee sakki oikein enemmänkin, hei. Tone. Pari kaveria jää. Pingillä. Eikä pingillä jää. No, mä jäin. Meille vissi on medikki. Ei oo. No joo, otta medikki. Puskeeta, niin jotsa autaan, kuuluu askeleet. Ammo. On silmissä. Lai tänne bunkkerille. Tuolla oli... Jää ei kai. Osuttu kerran. Ei jääny vielä. Osuttu lisää, nyt jää. Se on samalla mä elin. Tästä taas jää. Selkä. Selkä, jep. Bunkkerille. Kuoli just. Meikäjän ammuttiin mun ruumiista suoraan vestistä päin. On! Nyt tiedän missä se on.
Heti rannun sinne. Aika vallihan. Jossain ei kuulutas. No varo. Kuka pelas supporttia? Meikäs pohjaa. Paidakko enkiin, kun oot saanut suplit maahan johonkin? Kuvitti, mulla on vielä vähän se et. Loppuu vaan panokset. Ahaa, toi Garrison tuolta pohjoisesta on mennyt. Täällä on vissiin pihun tankku mulla. Sitten on joku auto. Mien tankki siinä on ainakin. Se on mien tankki. Tuolla noin. Siellähän se. Näitä rahoja on myös naleita tekemään. Ai vittu. Siitä ei kannata heittää. En heitä. En heitä. Meidän välissä on ne viho. Mitä vittu? Ammutaan joka... Siis putsis varmattiin tonne joka puolella. Ei mutta... Yksi jää tätä alamäestä. Täällä bunkkerissa ei oo ketään. No niin, toimiks tää nyt? Jees. Mä oon sen nyt jopa helvettiin, niin mä oon oikeesti ihan yksin. Vihollisia tulee edelleen meidän puolelta sitä jokea. Oikeesti nää jätkät kyttää paikallaan täällä meidän puolella.